Sylvesterin haasteen paikat takapenkan ojaa, jossa on aika tiukka kulma, mutta kyllä se siitä on aika hyvin selvinnyt. Muutenhan tässä on aika paljon tämmöistä tasasta, joka on sen kun mennä huristaa, että ei ole hirveästi väistettäviä. Mutta rajakaapelit on niin hyvin laitettu, että ei hirveästi enempää tarvii siistimistä tehdä kuin aikaisemminkaan silloin, kun omalla ruohonleikkurilla on leikattu. Että ihan suhteellisen helppohoitoinen on piha kyllä nyt. Ja nurmikossa alkaa näkemään, että se on nyt, onko se kuukauden päivät jo pyörinyt tässä pihalla, niin nurmikko on aika hyvän näköinen. Ja toi takapenkka tosiaan, niin siinä on justiin se kulma, minkä se pystyy aika kevyesti menemään. Et joskus sateella tuo ojanpohja voi olla vähän haastava paikka, mutta kyllä se on siitä varmaan kerran, kun on käyty vapauttamassa täältä muihin hommiin. Ja niin kuin kuulee, niin ei kuule. Hiljainen on Sylvesterin käynti.